Jenttää kuva! Roikkukaa ihan niistä toppareista vaan, ihan linjasta vaan. Roikku! Roikkukaa ihan siinä linjassa vaan. Nopeasti vaan jättä peliin, nopeasti vaan! Leveys. Hyvin arvottu, hyvin arvottu! No harvoin se on, nyt on pakko sanoa kättelyssä, että tää ei mennyt ihan nyt aloitin. Leveydös on täällä. Ihan vapaan. Haasta vaan Iris, yksi ohi, yksi ohi. Jota vaan vähän yle, ei jota vähän ylempää vaan. Yes! Hyvä kuva, hyvä Iris! Kierrätä. Pidä kentällä. Nyt nopeasti, iso, iso, iso. Kupa menee.
Ah. Tuuli, onko se valmis? Tuuli. Syötöillä, syötöillä. Noi. Linja seuraava. Oiku hyvä. Jamppa! Jamppa huili! Vasemmin. Muista ottaa vähän ylempää. Onks Netta ja Silja kohta valmis? Nopeilla syötöillä vaan tytöt. Jos on kaveri vieressä, niin turha yrittää harhauttaa, eikö? Eikö haittaa, kun teette pari maali? Tai Silja siis syöttää. Sä teet. Kyllä. Niin mä en saa tehdä. Et saa. Mutta anna semmonen sopivan mittainen se syöttää. Et siitä on helppo piste. Eikö niin, että? Että ei tarvi juosta niin kauheasti. No ja sinne kärkeen vaan. Pitkää vaan pää.
Sieltä menee hienosti. Hyvä suppi! Jesus! Kuulma. Otetaan taas. Kaksi elimiä saa täällä. Pari pyyriä. Linja! Seuraava! Vaihdellaan! Mäksy kuva! Huili! Oona! Pohja! Se iskä jää. Tässä on hyvä. Yksi tästä. Kuka oli toinen jälkeen? Kahden. Leveyteen. Loistava. Takaviisto. Tuomari, herätys! Mikä nyt on? Kulma. Näiden tuomioiden jälkeen vielä huutaa tuomari. Ehkä tasannut suhteellaan niin paljon. Thank you.
Taka 15. Ui, kun oli hyvä syöttö. Hieno oli. Nyt tämä haltuu ja siitä vastavetoa. Jes Iris, heitä nopee vaan, heitä nopee. Nopee, nopee. Ja vedä. Noi, ei. Hyvä suppi! Joskus on vähän epäonnea. Tänään on se päivä. Annetaan houkutella se tonne laita. Hyvä siltsu. Ratkaisu Iida, sit leveyksien kautta, leveyksien kautta. Tarjoon. Olisiko nopea?
Olisko täällä? Iiris. Paine vaan, nosta, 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 paine vaan! Oi ku hyvä. Oli mahtava syöttö sinne tiukkaan väliin. Hieno Suffi! Hyvä pallo Oona! Haltu ja veto. Anna mennä! Melko varmasti menee tonne oikeaan laitaan. Mistä se voi olettaa, kun se saa tuli liikaa? Mene!
poikki, poikki. Ei siinä. Vielä! Siltsu! Kenenköhän te toi isä tässä linjalla on? Voi olla, että mun pitää mennä laittaa fussikäyntiin, tulee pian nopea lähteä. Tehkää nyt yksi maali vielä. Kiinni syviin.
toista vai? Nyt on niinku pakko tehdä yksi vielä. Sen verran kovaa hepettänyt noin vastasta. Laidas on! Laita. Hyvä, hyvä. Hyvä ratkaisu on. Paidas menee. Liikkeitä, liikkeitä. Anna nopea siitä vaan! Kärjet tietää. Ja vaan jo, valmis. Iiris lähemmäs, lähemmäs, lähemmäs. Joo. Hieno, hieno oli kuitenkin. Laidasta. Hyvä se oli Iida! Seuraavalla kerralla menee! Pidä laita! Kuusiks se todella katsoo?